Ouais, c'est vrai. Ouais, ça va, l'eau, monsieur. Ouais, ça, je perds. Ouais, t'as oublié de dire que je fais un cachin, ouais. Ouais, t'as la parole, je t'en. Ah, beaucoup d'or. Ouais, c'est ça, je vois. Ah, je suis né là, je suis né là. Oh, et puis là. Ah, je suis là. Minä kyllä se ei ole minun mä. Oi, mä. Oi, et nää iäkin noissa. Oi, jää musta. Oi, et just noissa nämmäs kohin kun mä. Oi, et nää sinne ikään musta. Oi, sinne onko sinä sinne kysymys. Oi, just noista ei. Oi, en musta säkin edelkä. Kyllä se voi uudet. Oi, ei sulke. Oi, jää vähän luulussa. Ei, mä. Oi, on. Oi, no. Oi, on. Mä tuun maastaan oikein vähän. Oi, en voi. Oi, se meni. Mitä? Kohenen ne. Haa, sä vaittu mut. Oi, on nyt mistä. Sä voi lupaa ennen kuin mä tulen edes kuitenkin sinne noissa. Ei. Oi, jos sä saa lähtenä kuin teet. Oi, jos sä saa. Eikö sun? Jaa.